Otaks mä lasit pois? Joo, vaikka. Tää on semmonen asento niinku mulle, missä mä pystyn hallitseen niinku täysin sen, mitä Miikalle tapahtuu. Parikymmentä minuuttia ehkä sit siihen koko suoritukseen. Niinku siirtymisestä siihen, että spermat on naamalla. Sitten huudetaan Jannina ja Jannina sitten tulee siivoamaan. No mä aina sanon, että jos ihmisestä otettaisiin pois seksuaalisuus, niin jäisi vaan tyhjä kuori. Et se on vähän niin kuin meidän sielu. Ja kyllähän se meidän parisuhteessa on sitten iso asia myös. Ns. Terveet ihmiset, ne pystyy yhdessä tekemään aika paljon kaiken näköistä harrastaa ja tällaista, niin me ei vaan ihan kaikkea pystytä niin kuin tekemään, niin onhan se sitten niin kuin tärkeä juttu, että jos jotakin voidaan tehdä yhdessä ja olla lähekkäin. Sitten niin kuin. Taas niin pörrössä, kun on just pesty. Ei pitäis pestä. Ei pitäiskään. Mehän myös kesäsin Miikan kanssa terassilla katsellaan tyttöjä. Ja eli kun mä oon biseksuaali, niin sitten me yhdessä arvostellaan tyttöjen takapuolia. Ja me tehdään seksiä makuuhuoneessa, kylpyhuoneessa, olohuoneessa, hotellihuoneessa, jopa ulkona. Mikä onkin aika... Mutta täällä ehkä kun helpoin, kun on tosiaan toi sähkösäätöinen sänky. Ja sitten nostolaite saatavilla. Niin. Me tarvitaan apua siihen, että me ei kahdestaan paljon mitään voida tehdä, että kun ei saada edes vaatteita pois päältä. Ja meillä on 7 vakituista avustajaa. Ja mä sanoisin, että 2 heistä on sellaisia, jotka on valmiita auttamaan enemmänkin, mutta että osa heistä tekee sit sitä passiivista avustamista. En oikein ole puhunut kollegoiden kanssa tosta avusteisesta seksistä, mutta kyllä mä uskon, että kaikki tietää, että mä oon siinä auttamassa. Kun on Miikan avustaja, niin Miika yleensä, jos se on vaikka vessassa justiinsa ja ei se erikseen niin kuin silleen sano mitään. Hän yleensä laittaa sitten semmoisen niin kuin pyyhkeen tähän eteen suojaksi. Ja sitten siitä jo mä niin kuin tiedän mitä. Et tunnetaan sen verran hyvin toisemme jo, tiedän jo mitä sitten. Siinä vitsaillaan toisillemme, niin kuin, että no niin mennäänpäs nyt sitten kiusaamaan railaan. Ja passiivinen on esimerkiksi just vaatteiden riisumista tai vaikka joidenkin pitsisukkien pukemista. Yes. Ja tosi tilanteessa tässä otettaisiin housut alas ja kokonaan pois jalasta. Aktiivinen seksissä avustaminenhan on sitten sitä, että avustaja on niin kuin enemmän mukana siinä tilanteessa. Esimerkiksi niin kuin liikuttamassa jompaa kumpaa meistä tai jommankumman kättä. Tai mä osken vähän sänkyäkin. Joo. Sama. Kun oli vaan passiivista apua, niin siellä oli vähän haastavimpaa. Välillä sitä aktiivistakin tarvii, että saada tehtyä asioita. Upp.
mennä vielä alemmas. Tässä sitten saa suuseksia toisinpäin, eli minä Miikalta. Sitten kun Railalla on housut poissa ja on laskettu siihen sopivalle etäisyydelle, niin sitten lähden pois. Jos ajatellaan, että siinä on se avustaja mukana, niin myös hänellä herää tunteita. Ja se onkin se yksi asia, minkä takia se on niin tarkkaa esimerkiksi mulla henkilökohtaisesti se, että keneltä mä sitä apua pyydän. Sen takia mä en ole pyytänyt sitä kaikilta mun avustajilta. Et kyllähän siinä niin kuin jotain tapahtuu kuitenkin myös hänessä. Ja sitten tietysti myös meissä molemmissa, riippuen siitä, kuka se on se avustaja siinä. Et sen takiahan meilläkään on ollut aika vähän sitä aktiivista avustamista just sen takia, että ei ole ollut itsellä hyvä olo siinä kohtaa, kun se avustaja on ollut sitä enemmän. Miika sitten tarvittaessa pyytää, että jos mä voin niin kuin painaa sukuelintä vähän alemmas, että se osuisi sinne kohdalle. Tai Railalla sitten niin vähän levitän sieltä alhaalta, että päästäisiin sinne. Sitten mä autan niin kuin sen nostolaitteen hytkyttämisessä, että saadaan se tahti. Nyt on hyvä. Yes. Nyt sä oot sylkyssä. Jotenkin pitää pystyä olemaan niin kuin sillä, että vaikka sinä avustan toiskin auttamassa, niin pystyy olemaan niin, että se kyllä se jossain vaiheessa unohtuu. Sitten keskittyy varoilla. Niin. Ja täällä ylös, niin mahtuu. Ja vasta. Joo. Mistä pitää nostaa sängylle? Pysy. Okei. Sitten kun sitä on päässyt auttamaan muutamia kertoja, niin siinä koko aika pystyy itse niin kuin avautumaan, olemaan paremmin mukana. Totta kai eka kerta on aina eka kerta, että jännittää. Ja mulla pyörii aina tosi paljon omia ajatuksia päässä, että mitä mun pitää tehdä vaikka työpäivän jälkeen. Tai mä pystyn jotenkin sulkemaan itseni pois siitä tilanteesta jollakin tapaa. Oliko se näin päin vai? Ei, täältä toisesta suunnasta. Niin se oli tälle. Niin se sama suunta kuin se tälle päin. Näin. Nyt saa mun kättä sinne päin. No ja sitten kenokkakäteen. No. Ja sitten kun Jonnin on laittanut sen vibran päälle ja asento on hyvä, niin sitten hän taas poistuu paikalta. Mm. Ja sitten kun on valmista, niin mun nimeä sitten huudetaan täällä. Alle puoli tuntia ei riitä koskaan. Puolen tunnin ja tunnin välistä niin, ainakin. Ehkä, joo. Ja sitten jos ajatellaan, että ensin tehdään toiselle ja sitten toiselle, niin sitten se aika tietysti niin kuin melkein tuplaantuu. Se sitten taas vähän riippuu niistä asennoista, missä ollaan, mutta Miiko aina toivoo, että voitaisiin saada orgasmi yhtä aikaa, mutta semmoista me ei ole vielä löydetty sellaista tapaa. Orgasmihan on myös mulle henkilökohtaisesti yksi parhaista kipulääkkeistä. Että se rentouttaa niin kuin kokonaisvaltaisesti, että se vie kipuja pois. Koira meni edestä. Ja nyt takaa. Jes, nyt se pysyy. Oletko valmis? Joo, sit voidaan ruveta lähteä. Joo. Onni. Mäkin olen valmis. Eiköhän mennä. Kun on kuitenkin ne seksuaaliset tarpeet. Että jos niille ei pystyisi tekemään niinku mitään, niin kyllähän se aika ahistavaa olisi. Mutta että mä en haluaisi, että siitä tehdään semmoista ihmeellistä numeroa. Että se on jotain sellaista ekstraa. Seksuaalisuus on osa ihmisen elämää, niin sitten se on
sen täytyy olla niin kuin myös osa mun elämää. Henkilökohtainen avustaja mahdollistaa esimerkiksi sen, että mä voin toimia yrittäjänä. Mä voin elää parisuhteessa. Ja mulla on myös seksielämä. Ja seksuaalioikeudethan kuuluu jokaiselle ihmiselle, myös meille vammaisille. Nautitaan siis elämästämme kaikin tavoin. Kiitos ja hyvää paraatia kaikille.